Ladies and gentlemen. Okei, jos mä hyväksyn itseni, niin menetäänkö mä sen muutosmotivaatio? Onko mä sitten silleen, että mä laiskistun ja vaan yhden sohvalle lötköttyn, koska mä oon loistava tyyppi ja täydellinen tämmöisen, ja mä tarvii enää mitään tehdä. Mutta päinvastoin, että sitten kun hyväksyy, että mä oon itse asiassa tämmöisenä hyvä ja riittävä, en mitenkään niin kelvoton, niin sitten itse asiassa alkaa helpottaa se, että ei ole pakko muuttua, mutta itse asiassa mä voin ja saan. Ja musta on tosi paljon potentiaalia, mitä mä voin käyttää, mutta se ei ole enää sellaista pakonomasta, että sit kun mä oon jotakin ihan muuta ja paljon parempaa kuin mä oon, niin sit mä riitän. Koska se polku on vähän niin kuin loputon, että koskaan sillä itsensä kehittämisellä ei pysty mun mielestä lunastamaan semmoista riittävyyden tunnetta, että nyt kun kaikki asiat on mintissä ja on niin kuin todella digissä kunnossa ja nyt on mieli kasassa ja kaikki niin kuin näyttää olevan hyvässä, niin sitten on hyvä. Ei, varmasti löytyy jotain, mitä vielä tavoittelisi tai tuommoista tasapainotilaa ei vaan saavuta.